meistitään tällä lankaamisella. Ja sit kun sä oot tuon nuorempi paris, niin sun on se vajoille siinä. Joo. Sä oot sen verran moderni. Ja aloitetaan arvostelu orista Jack of all trades. Numero 38. Eli siirrytkö tuonne yleisön eteen sivukuva yleisöön päin? And turn the side towards the audience. Like that, yes. Tämän orin sakakorkeus on 137,5, lautaskorkeus 141, rinnan ympärys 159, etusäären ympärys 17,5 senttimetriä. Yleinen terveydentila pisteet 8, luonne ja käsiteltävyys 7 ja ortopedinen eläinlääkärin tarkastus 9 pistettä. Rakennearvostelu. Tämä on jaloponi, joka on vielä kehittymätön ja rotuleimaan puutteellinen. Sillä on ilmeikäs pää ja hyvä asentoinen lapa. Lanne on pitkä ja painunut, lautanen on luisu ja takaosa on pieni ja runko on kaita. Tällä ponilla on jaloissa hento luusto, vasen etujalka on hajavarpainen. Kinner on epävakaa ja liikkeet ovat takaa ahtaat. Käynti on irtonaista ja matkaa voittavaa, ravi on kevyttä ja tahdikasta. Laukka on kevyttä, ilmavaa ja se liikkuu hyvin ylämäkeen. Ja tämä poni saa pisteet tyyppi 6, pää ja kaula 7, ylälinja 6, etuosa 6, takaosa 6, etujalat 6, takajalat 7, käynti 8,5, ravi 8, laukka 8,5, yleisvaikutelma 7. Eli tämän ponin rakennaa pisteiden keskiarvo 6,91, joka on riittämätön jalostuksen hyväksymiseksi. Kiitos. Ja seuraavaksi Suurranda Ariel, numero 40. Arielin säkäkorkeus on 139, lautaskorkeus 141, rinnan ympärys 167 ja etusäären ympärys 19 senttimetriä. Yleinen terveydentila 9 pistettä, luonne ja käsiteltävyys 7, ortopedinen tarkastus 9 pistettä, rakennearvostelu. Melko sopusuhtainen ori, jolla on hyvä rotuleima, orileima on puutteellinen. Sillä on ilmeikäs pää, lapa on hyvä asentoinen, lanne on pitkä ja luisu, lautanen luisu. Jaloissa on riittävä luusto, kinner on epävakaa, liikkeet ovat ahtaat ympäriinsä. Käynti on matkaa voittavaa ja irtonasta, ravi on tahdikasta, vielä voimatonta. Laukka on kevyttä, mutta eteenpäin pyrkimys on puutteellista. Ja tämä poni saa pisteet tyyppi 7,5, pää ja kaula 7,5, ylälinja 7, etuosa 7,5, takaosa 7, etujalat 7, takajalat 7, käynti 8, ravi 7, laukka 6,5, yleisvaikutelma 7. Rakennepisteiden keskiarvo 7,18 ja näin ollen orilautakunnan päätös on, että oritta ei hyväksytä jalostukseen. Kiitos. Sitten Björkens Diamant, numero 37. Säkäkorkeus 136, lautaskorkeus 136,5, rinnan ympärys 163 ja etusäären ympärys 18,5 senttimetriä. Yleinen terveydentila 8 pistettä, luonne ja käsiteltävyys 8 ja ortopedin eläinlääkärin tarkastus 9 pistettä. Rakennearvostelu. Tämä on hyvin kehittynyt poni, jolla on hyvä rotuleima. Sillä on ilmeikäs pää, taipumus alakaulaan.
Lapa on hyväasentoinen, säkä on pitkä ja ylälinja on sopusuhtainen. Takaosa on lihaksikas. Jalat ovat hentorakenteisesti, kinner on kiverä. Käynti on matkaa voittavaa ja siinä on hyvä tahti. Ravissa on hyvä työntö, se saisi olla edestä irtonaisempaa. Laukka on matkaa voittavaa, saisi pyöriä paremmin. Ja poni saa pisteet tyyppi 8, pää ja kaula 7,5, ylälinja 8, etuosa 8, takaosa 8, etujalat 7, takajalat 7, käynti 8, ravi 7,5, laukka 7,5, yleisvaikutelma 7,5. Rakennepisteiden keskiarvo on 7,64. Orilautakunnan päätös. Tämä on kehityskelpoinen nuori ori. Ori palkitaan jalostusorina toisella palkinnolla ja se merkitään New Forest Ponien kantakirjan ensimmäiseen luokkaan. Orille myönnetään jalostuksen käyttöoikeus vuosiksi 2015-2017 ehdolla, että sen testi on vapauttava. Samoin vapauttava myotonia testi vaaditaan. Parhaimmat onnittelut. Seuraavaksi Snowberry Aton. Hymyile. Numero 39. Säkäkorkeus 145, lautaskorkeus 148,5, rinnan ympärys 181, etusäädön ympärys 19,5 senttimetriä. Yleinen terveydentila 9 pistettä, luonne- ja käsisältävyys 7, ortopedinen tarkastus 9 pistettä. Rakennearvostelu. Erittäin hyvin kehittynyt poni, joka saisi olla sopusuhtaisempi, eli tässä viitataan lähinnä rungon massiivisuuteen verrattuna jalkojen hentouteen. Sillä on ilmekäs pää, kaula on raskas ja alhaalta liittyvä ja pään ja kaulan liittymä on paksu. Sillä on pitkä lapa, pyöreä lyhyt säkä ja pitkä lanne. Sillä on pitkä lihaksikas lautanen. Jaloissa on hentoluusto, etuvuosissa ovat vennot, liikkeet edestä ahtaat. Takaa liikkeet ovat suorat. Käynti on matkaa voittavaa irtonaista ja tahdikassa. Ravissa on erittäin hyvä mekaniikka. Ja ne, jotka täällä olivat seuraamassa tämän hevosen liikkumista, niin näkivät, että itse asiassa tämä hevosen liike on isompi kuin rodulle on ominaista. Laukka on tarkokas ja hyvin pyörivä. Ja poni saa pisteet tyyppi 8, pää ja kaula 7,5, ylälinja 7,5, etuosa 8, takaosa 8, etujalat 6, takajalat 6,5, käynti 9, ravi 9,5, laukka 8,5 ja yleisvaikutelma 8. Rakennepisteiden keskiarvo 7,86. Orilautakunnan päätös. Tämä on erittäin hyvin liikkuva ori. Se palkitaan jalostusorina toisella palkinnolla ja se merkitään New Forest Ponien kantakirjan ensimmäiseen luokkaan. Orille myönnetään jalostuksen käyttöoikeus vuosiksi 2015-2016. Parhaimmat onnittelut. Korjauksena äsken se myös Björkes Diamant saa 2 vuoden luvan. Väitin äsken, että sille tulee vuoteen 2017, mutta se lupa siis päättyy 2016 lopussa. Olis tälläkin sama. Niin joku sitten. Sitten vielä Big Bang Bang. Tietysti se ei mene ihan. Numero 36. Niin, silloin niin. Säkä 145, lautaskorkeus 144, rinnan ympärys 176, etusäären ympärys 19,5 senttimetriä. Yleinen terveydentila 8. Lähinnä kommenttina, että se on esityksen kunnossa. Luonne- ja käsiteltävyys 10 ja ortopedinen eläinlääkäritarkastus 7 pistettä. Sillä on luuviikoja. Ja rakennearvostelu. Ryhdikäs poni, jolla on erittäin hyvä rotu ja orileima. Sillä on ilmekäs pää, hyvämuotoinen kaula, säkä on pyöreä ja matala. Ylälinja on lihaksikas, lapa on hyvä asentoinen. Rungossa on hyvä syvyys, takaosa on lihaksikas ja lautanen on pitkä. Etujaloissa on hieman hentoluusto ja pienet nivelet. Oikea etujalka ja molemmat takajalat ovat tukkuvarpaissa. Käynti on tarmokasta, hieman kiireistä. Ravi on aktiivista ja tahdikasta. Laukka on energistä ja hyvin pyörivää. Ja pisteet tyyppi 9,
Pää ja kaula 8, ylälinja 7,5, etuosa 8, takaosa 8, etujalat 7,5, takajalat 7, käynti 7,5, ravi 8, laukka 8,5, yleisvaikutelma 8 ja rakennepisteiden keskiarvo 7,86. Tämä ori suoritti myös käyttökokeen ratsastuskokeena ja se malttoi hyvin ratsaiden nousussa. Se kantaa itsensä hyvin, taipuu hyvin molempiin suuntiin. Tempolisäykset vaatimattomia ravissa, laukassa paremmat. Pienä kommenttina, että se takoo ajoittain. Se teki erittäin hyvät pysähdykset ja yleisvaikutelmaltaan tämä on erittäin miellyttävä, yhteistyöhaluinen ja hyvässä tasapainossa liikkuva kehityskelpoinen poni. Se on kuuliainen ja keskittynyt tehtäviinsä. Ja orilautakunnan päätös, tämä on näyttävä ja eloisa poni ja suoritti ratsastuskokeen hyväksytysti. Ori palkitaan ensimmäisellä palkinnolla ja merkitään New Forest ponien kantakirjan ensimmäiseen luokkaan. Ja sitten myönnetään toistaiseksi voimassa oleva jalostuksen käyttöoikeus. Parhaimmat onnittelut. Toi oli nyt vikana musiikki, sen ei tarvitse tulla muuta kuin joskus. Ei tarvitse. Okei. Ei ihan loppuun. Niin. Okei. Ja hyväksytyt orit lähtevät kunniakierrokselle. Ansku hymyile. Jatka vaan. No, pääset turvaan. Niin. Vähän tätä liikettä näytetään tossa ohimennen. Paikkanomistajille tiedoksi. Epätyypillistä liikettä. Hyvän jalostuksen tulossa. Nyt. Sitten Joko